Kiitos, arvoisa herra puhemies. Palaan vielä tähän suojainasiaan. Alussa te hallitus ja teidän virkamiehenne vakuutitte, että suojaimet tulevat riittämään. Suojaimet tulevat riittämään. Eivät ole riittäneet. Minulle tulee koko ajan viestejä kentältä, huolestuneilta hoitajilta, vanhuksilta ja heidän omaisiltaan. Suojia ei ole. Vaikka esimerkiksi sosiaali- ja terveysministeriön kansliapäällikkö Kirsi Varhila suluissa SDP lupasi, että suojia riittää hienosti. Siis suojia riittää hienosti. Arvoisa herra puhemies, vanhukset ovat suurin riskiryhmä ja sen lisäksi myös hoitajien joukossa on riskiryhmään kuuluvia. Sosiaali- ja terveysministeri Pekonen, miten voidaan antaa hoitajille työmääräyksiä, jos ei ole riittävästi suojaimia tarttuvaa tautia vastaan? Työnantajalla on työsuojeluvelvoite, joten miten se käy yhteen tähän, että suojaimia ei ole? Kiitos. Ja ministeri Pekonen. Niin, arvoisa puhemies, haluan todeta tähän alkuun, että meidän Suomen materiaalinen varautuminen on ollut kansainvälisesti vertaillen hyvä. Ja me olemme varautuneet tähän pandemiaan, meidän olemassa olevan pandemiasuunnitelman mukaisesti. Ja me olemme ottaneet huomioon tässä varautumisessa kentällä olevan suojamateriaalin tason ja siihen yhteenlaskettuna tietysti Huoltovarmuuskeskuksen suojamateriaalin tason. Mutta on aivan selvää, että tällaisen pandemian aikana Huoltovarmuuskeskuksen varastoja on päivitettävä jatkuvasti. Ja me aloitimme tämän varautumisen näiden suojamateriaalien osalta Huoltovarmuuskeskusta täydentäen jo helmikuussa. Ja kuten totesinkin, niin markkinoilta näitä suojavarusteita on ollut hankala saada silloin helmi-maaliskuussa, mutta nyt onneksi markkinat ovat auki ja saamme täydennettyä varastoja, kuten tällä viikolla on tapahtunut. Suojavarusteiden riittävyyttä meidän maakunnissa me todella tarkkailemme päivittäin ja pyrimme toimittamaan näitä maskeja kaikkialle Suomeen, ja tällä hetkellä näitä maskeja riittää. Jos ei riitä, niin niitä lähetetään maakuntiin lisää Huoltovarmuuskeskuksesta. Ja.